Mummolaa lähdettiin aina aikaisin aamulla. Isä käveli autolle ja haki meidät muut katoksen alta. Mummola oli ainoa paikka, jossa näin printtejä. Tai siksi niitä isä kutsui. Mummo kutsui niitä paperikuviksi. Aina kun kotona tuli puheeksi valokuvat, isä toisteli aina samoja sanoja. Picasa, photoshoppaus, efekti, actionit, maskit, kasvontunnistus. Aina, vuodesta toiseen. Jos en olisi mummolassa nähnyt paperikuvia, niin en sitten olisi nähnyt niitä lainkaan. Isälle valokuvat olivat yhtä kuin tietokone. Ei se tajunnut, että valokuvat voivat olla muutakin kuin tiedostoja. Mummolaan saavuttiin vasta pitkän ajomatkan jälkeen. Perillä sai aina kuumaa mehua, mutta en minä juuri siitä piitannut. Join mehun nopeasti ja lähdin yläkertaan. Avasin yläkerran oven. Sisällä oli aina kylmä. Napsautin valot päälle katkaisijasta ja jäin tuijottamaan niitä. Paperikuvia. Kohdistinpa katseeni mihin kuvaan tahansa, se heräsi eloon. Tuijotin kuvia kauan, aika unohtui.